Sä et enää tarvitse muiden hyväksyntää, koska yhdessä mun kanssa sä opit hyväksymään itse sellaisena kuin sä todella olet. Monipuolisena ja täydellisenä. Sä löydät uusia puolia ja kykyjä itsessäsi, joista sä et aiemmin tiennytkään. Täällä sä myös opit tekemään kaikkea sitä, mitä sä todella haluat. Ja siis toteuttamaan itseäsi ihan käytännössä. Mä olen aina sun puolellasi. Mun kanssa sä opit puhumaan sulle tärkeille ihmisille sillä tavalla, että ne todella kuuntelevat ja ymmärtävät sua. Sä opit olemaan täysin läsnä tässä hetkessä ja paikassa, mikä poistaa sulta pelon, ahdistuksen ja masennuksen. Mä keskityn pelkästään parantamaan sun tunteita ja sun oloja. Ja parasta on, että vaikka sä et antaisikaan jotain anteeksi, niin sä voit kuitenkin ruveta unohtamaan sen. Sä voit jopa saada mahdollisuuden uuteen onnelliseen lapsuuteen terapiassa. Niin, muuten, musta puheen ollen, mä olen kokenut vanha kettu, niin ihmisenä kuin laillistettuna psykoterapeuttina. Joten sun kannattaa reippaasti haukata irti itsellesi mahdollisimman suuri pala mun osaamista.